Suomea kukkeimmillaan. Kuuluikohan tähän huoneeseen aamupala vai pitiköhän se tilata etukäteen? Ja miksi kanisteri on puoli tyhjä? Kappas, hiukopalaa, sieni, toisen varainen, lehtivihreätön itioemä, oma hyväinen nysväke, jonka ominaisuudet mainiona ruoka-aineena keksittiin jo ennen ihmiskunnan alkua. Ahma! Kulo! Elää metsässä ja on Euroopan suuri näätäläinen. Ahmalla on suursyömärin maine ja siitä se on saanut suomalaisen nimensäkin. Ahma on ahmatti! Tähän viittaa myös sen tieteellinen nimi eli gula, kurkku. Ruumiin pituus 70-83 senttiä, hännän pituus 13-25 senttiä, paino 8-28 kiloa. Uros on naarasta koukkaampi, kiima-aika sijoittuu kesä-heinäkuulle. Minuako se haluaa? En ole naaras! Jos minulla on jossain syntymätön lapsi, nimetkää se kylmäasemaksi. Täällä Jörgen Öst! Mänty! Pinus Sylvestris.